Twitteriä seuratessa sitä oppii varsin nopeasti sen, että tiede on helppoa ja nopeaa ja Twitterin tietäjiltä saa vastauksen erittäin rivakkaasti. Vähän niin kuin minulta tai Paavo Väyryseltä kysyisi. Et absoluuttinen tieto tulee välittömästi ja moni näyttää myöskin tietävän, että miten tiedeasiat menevät. Tässä on tällainen yleinen teema ja viba, joka lähtee siitä, että jos lähtee niin kuin meemimaailmasta, niin me tiedetään, että moni ajattelee, että ne tietää asioista paremmin kuin tiedemiehet ja jotenkin se ajatus, että meillä on jalat maassa ja me tiedetään paremmin ja ne haihattelee siellä akatemian puolella. Ja tämä asenne on mielenkiintoinen, koska se herättää kysymyksiä, jotka voi tietysti muotoilla sillä lailla, että köhön auktoriteettiin luotat enemmän tai vähemmän, mutta mä itse pidän enemmän siitä, että miten se tieto ylipäätään varmistetaan. Eli ei puhuta ihmisistä, vaan argumenteista, eli siirretään huomio tutkimuksiin. Toiset ihmiset tekee niitä, toiset ihmiset lainaa niitä, kolmannet ei tee kumpaakaan. Ja tässä tietenkin rupeaa sit nousemaan tämmöinen mielenkiintoinen trendistö, nimittäin se, että arvokonservatiivit ihan oikeasti käyttää liberaaleja huomattavasti enemmän, ihan tutkimusten mukaan sitä, että jos tiede tuottaa tuloksia, joista ne ei tykkää, niin ne syyttää siitä ideologia. Ja tämä on mielenkiintoinen asia, koska tämähän on äärimmäisen postmodernia ajattelua, että Foucaultlahan oli se ajatus, että tieto on myöskin tällaista institutionaalista ja siihen liittyy tällaista valtaa ja näin. Tämä tällainen intressikeskeisyys ja intressien tulkinta sieltä takaa nousee esiin vahvasti. Ja juuri mikään ei ole yhtä voimakkaasti tätä kuin just se, että hei, musta pipa ei ole kunnon tiedemies. Sillä on mahtavia löytöjä, mutta kun se lainaa jotain Kalevi Sorossa säätiötä, niin se ei voi olla kunnon tiedemies enää edespäin. Voi, että lainaa poliittisia tahoja poliittisissa asioissa, on väärää mieltä poliittisissa asioissa, esittää vihervasemmistolaisia mielipiteitä. Ja tässä me oikeasti niin kuin päästäänkin siihen, että asiat pitäisi analysoida asioina, eikä siinä, että kuka tekee sen tutkimuksen. Mutta sitten käytännössä nämä tarinat monesti menee vähän toiseen suuntaan. Ja usein tässä tulee se syytös, että akateemikot on snobistisia. Ja se syy tulee tavallaan siitä, että kun tavallinen ihminen, joka käsittää vain intressit ja ihmiset, se ei ajattele asioita vaan ihmisiä, niin sen on helppoa lähestyä tätä siten, että hei, tässä on kysymys ihmisistä, eikä asioista. Et kun sillä on väärät mielipiteet, niin se ei tee kunnon tutkimusta. Se on ideologinen, se ei ole neutraali. Ja kun se ei ole neutraali, niin se ei voi olla sitten myöskään objektiivinen tieteessä ja näin edespäin. Eli tämä on jännä asia, mutta tästä on hyvä vetää eteenpäin, että mistä tässä on niin kuin, tavallaan isommassa linjassa kysymys. Ja perimmiltään tämä ero on semmoinen, että se, että mitä mä tarkoitan tässä, niin on ehkä hyvä tuoda tiedemaailman ulkopuolelta, jotta ihmiset ymmärtää vähän, että mitä mä ajan takaa. Eli tässähän on nyt sanotaan ehkä viimeisen vuoden ajan ollut tämmöinen hemakulttuurin sisäinen kriisi, joka on nojannut siihen, että miten paljon hemakulttuurin tulee kunnioittaa ja sietää niin sanottua keskinkertaisuutta. Ja tässä itse aivan taatusti asettaudun juuri siihen paikkaan, mikä on kaikista tiukimmassa välikädessä tässä. Mutta otan tässä nyt esimerkin tästä Shadista, joka on sitten ollut semmoinen, että hänellä on ollut erinäköistä tämmöistä skismaattista suhdetta tosi moneen hemailijaan. Ja tässä yksi asia on ollut se, että hän ei ole ollut edes hemapiireissä harrastajana. Ja sitten hän kuitenkin puhuu jatkuvasti hemasta hemana ja esiintyy jonain, joka tuntee sitä alaa. Ja käytännössä hän on amatööri, joka on vähän lueskellut asioita. Ja sitten hän on skismaattisessa suhteessa oman Limet Eastonin kanssa, joka on arkeologiaa, joka myy antiikkiaseita ja on antiikkiaseiden asiantuntija ja on myöskin pyörittänyt miekkailukoulua useampia vuosia. Ja silloin se kysymys
ei tavallaan ole se, että onko Chad tyhmä tai väärässä, vaan se on just se, että kuinka paljon ja millä tasolla tämän hemmapiirin pitäisi sietää keskinkertaisuutta. Ja tällöin meillä selvästi on tämmöinen ääripää, missä on tämmöinen LARP-intoilija Chad toisessa päässä, Matt Easton on toisessa päässä, ja sitten siinä välissä on semmoinen outo välitila, johon sijoittuu esimerkiksi Skallagrim ja minä. Et vähän ehkä innostuneempia amatöörejä, joilla on jonkin verran enemmän kokemusta kuin jollain Chadilla. Mutta kuitenkaan mistään kauheasta professionalismista ei voida puhua, täyden linjan ammattilainen. Et perusasiat on kunnossa ja näin edespäin. Ja tämä on tavallaan se, että kun meillä on joku Twitter-keskustelu, niin sehän ei ole akateeminen tutkimus, eikä kukaan Twitteristi varmaan ajattelekaan. Silloin se formaatti on just se, että tehdään jotain YouTube-kamaa, se vertautuu siihen. Ja silloin siellä tavallaan on se ongelma, että kun siellä on samassa paikassa tämmöiset keskinkertaisuudet, että ne, jotka on hyviä, ja sitten keskinkertaisuuksilla saattaa olla jotain Dunning-Kruger-efektiä vähän liikenteessä, niin se menee helposti siihen, että kenellä on auktoriteetti, ja sitten se osaaminen muuttuu kysymykseksi siitä, että kello on oikeus jauhaa niitä omia juttuja. Ja se on vaikea asia, ja se tiivistyy vielä siihen tietysti, että mukaan saattaa sotkeutua politiikka. Eli esimerkiksi tämä Chadin kriisihän on siitä jännä, että siellä oli tuon Skallagrimin kanssa vääntöä vähän aikaisemmin tässä, ja siinä se kiinnostava piirre oli se, että Skull tuomitsi tämän hänen ulostulonsa, jotka taas sitten johtui siitä, että Chadin kanava ei ole tosiaankaan pysynyt ennallaan. Silloin kun hän aloitti, niin hän tykkäsi lukea tutkimuksia ja kertoi sitten kuvauksia vaikka esimerkiksi miekkojen valmistamisesta ja muusta, joka oli semmoinen, että vaikka hän ei seppa ollutkaan, niin sä niin kuin näit, että se oli tutustunut siihen asiaan ja tehnyt sitä siihen liittyvää keskustelua. Mutta se hänen kanavansa on mennyt siihen, että se on enemmän tämmöistä kevythenkistä puuhastelua näissä miekka-asioissa, kun taas sitten toisessa päässä, niin esimerkiksi jos hän tekee niin kuin viihdettä koskevan sivukanavan, niin siellä sitten ruvetaan huutaa jostain vasemmistolaispoliitikoista ja muusta tämmöisestä ja valitetaan siitä Vokesta ja kaikesta muusta tällaisesta. Ja tämä on se muutos on osittain ollut syynä siihen skismaan. Ja Chadilla itselläänkin on vähän tällainen ongelmallinen tapa tavallaan reagoida siihen kritiikin, koska hän rupeaa puhumaan siitä, että ihmiset eivät vaan salli, että hän ilmaisee kristillisiä mielipiteitä, ja sitten se saattaa kuitenkin siinä samassa kommentissa huutaa siitä, että Chad on tiennyt vuosia, että Skallagrim on vuosia tiennyt, että Chad on kristitty tai jotain tällaista. Että hänen uskonnollinen vakaumuksensa on ollut pitkään tiedossa, mutta vasta nyt se nostetaan esiin, ja sitten se niin kuin ajattelee, että hei, silloin se uskonto tuskin on se selittävä syy. Että jos jokin asia pysyy vakiona, niin silloin ei tavallaan kysymys ole siitä, että se ei selitä sitä muutosta silloin. Se muutos pitää aina katsoa siitä muuttujasta. Se on semmoinen aika järkevä pääsääntö. Ja tämähän on semmoinen tietysti, että tämä voi kuulostaa jopa vähän feministiseltä ohjesäännöltä, koska se niin kuin näyttää just sen, että jos sä valitat jostain asiasta kontekstissa X, mutta toisessa, niin se asia X ei silloin ole se juttu. Mikä on tietenkin semmoinen, että sehän tunnetaan esimerkiksi tässä maahanmuuttokriittisessä keskustelussa aika vahvasti, että jos sama ihminen huutaa ihan hirveällä volyymillä, että ei enää elokuvateatteriin uskalla mennä, kun Mamu Roadmanit tulee, ja sitten jos se tekijä onkin valkoinen, niin ollaan hiljaa. Niin me tiedetään, että se rikos ei silloin ole se, mistä se asia tulee. Se ei ole silloin se issue. Se issue on jokin muu. Se itse rikos on vaan tekosyy, jota käytetään, jotta voidaan sanoa, että ei, kysymys on vaan siitä rikoksesta, mutta se ei selitä sitä sirkkojen siiritystä, so we know. Ja tässä tosiaan se pääjuttu onkin tavallaan se, että jos me mietitään, että millä lailla Chad reagoi näihin eri tilanteisiin, niin me nähdään ihan suoraan, että se ajattelee ihmisten kautta. Eli silloin, kun hän saa asiakritiikkiä siitä, että hän, vaikka hän kuinka sanoisi, että hän kannattaa vain sitä, että hän saa puhua omasta uskonnosta, niin se kuitenkin näyttää olevan se, että ei saa tuottaa elokuvia, jossa on naisprotagonisteja ja näin edespäin. Ja tässä asetelmassa niin se kiinnostava puoli onkin just se, että kun hänelle kritisoidaan aihetta,
Niin hän sanoi, ei, kysymys ei ole tästä aiheesta vaan. Eli hän päättää niin kuin Skallagrimin puolesta, että keskustelu käydään oikeasti hänen kristillisestä vakaumuksesta. Eli huomaa, taas mennään siitä itse asiakritiikistä siihen, että mitä itse kukin edustaa. Et sä edustat erilaista ajatusmaailmaa kuin hän, sä se edustat. Ja silloin me nähdään, että tässä taas puhutaan ihmisistä. Ja tämä on mielenkiintoista, koska ihmiset on mielenkiintoisia, ihmiset on hypersosiaalisia eläimiä. Ja Foucault-maisessa hengessä kysymys ihan oikeasti voi olla vallasta. Mutta se tosi vaati sen, että hyväksytään, että tämmöinen humanistinen humputtelu on turbotiedettä ja kaikkea muuta vastaavaa. Tässä on näitä tämmöisiä jänniä twistejä ja kysymyksiä. Mutta se, mihin tämä kaikki tavallaan tiivistyy, niin on just se, että aika moni väittää puhuvansa asiasta. Ja sitten jos heille tulee asiakritiikkiä, niin se yritetään aina vääntää ihmisistä puhumiseen. Ja tässä se strategia monesti on just se, että ensin puhutaan jotain lietsovaa ja sitten ihmetellään suupyöreänä, jos joku lietsoutuu. Ja tästä päästään just siihen, että jos meillä on esimerkiksi joku taideteos, joku Sourin taideteos, ja sitä ei edes sensuroida, vaan siihen laitetaan tämmöinen kaveaatti, joka on tämän tietyn instituution kanta siihen juttuun. Ja siinä ei ole mitään valehtelua, että me tiedetään, että tämä Sourin maalaus niin on stereotyyppinen. Ja Souri voi sanoa, että hän ei käsittele stereotypiaa loukkaavana stereotypiana, vaan tämä stereotypia on tämmöinen ihannoiva. Who cares? Siinä sanotaan, että se on stereotypioiva. Sä luet siihen kaikkea semmoista ihmeellistä, mitä siinä ei lue. Ja silloin se ongelma tietenkin on se, että yhtäkkiä Sourilla täytyy olla tämä ilmaisunvapaus, mutta sitten jos se instituutio, joka laittaa sen hänen taulunsa seinälle, niin haluaa herättää keskustelua. Ja sanoo, että heillä on tällainen mielipide, että on tämmöistä stereotyyppistä. Niin Souri ei lähde puhumaan sitä, että onko hänen teoksensa stereotyyppistä, vaan siitä, että häntä torrataan ja sensuroidaan. Ja sitten me niin kuin nähdään, että hetkinen, kuka tässä on sensuroimassa? Kuka tässä on kieltämässä jotain? Hänen tauluaan ei olla poistamassa, siihen on lisätty tämmöinen kommentti. Se kommentti ei saisi olla siinä. Souri taitaa olla sensuurin puolella. Ja me niin kuin huomataan, että Souri on tätä kautta hyvinkin samanlainen kuin Shad. Ja tämä on ihan tavallista, koska näin käy, kun ihmiset ajattelee sitä, mitä itse kukin edustaa, ja sitten asiasta mennään siihen, että kuka puhuu. Ja se on hirveän helppoa, koska suuri osa ihmisistä ajattelee toisia ihmisiä ja ajattelee ihmisten kautta. Ja jostain syystä se vielä näyttää niin, että kaikki ne semmoiset tosimiehet, jotka sanoo, että miehet ajattelee asioita ja naiset ajattelee ihmisiä, niin on se ihmisryhmä, joka kaikista eniten ajattelee ihmisiä ja ihmisten kautta ja ihmisten intressien kautta ja muuta tällaista. It's strange thing, mutta näin se vaan toimii.